Moi iskä ja terveisiä sinne etelän lämpöön. Onneksi olkoon, se täytät tänään 60 vuotta. Se on vau. Mä tajusin just, että mä en oo koskaan pitänyt sulle puhetta. Ja nyt on musta korkea aika. Korkea aika siksi, että sä jos kuka ansaitsee ääneen sanotun kiitoksen. Tässä se puhe tulee. Sä oot musta suuri ihminen ja mahtava isä. Kun mä en tiedä, mikä on jossain tilanteessa oikea tapa toimia, niin mä mietin, miten sä toimisit siinä tilanteessa. Ja kun mä meinaan sotkeutua omaan erinomaisuuteeni, mä kuvittelen sua aina auttamassa muita tekemättä siitä isoa numeroa. Tästä huolimatta sun ei tarvitse paukutella henkseleitä. Sun lähellä onkin helppo olla. Vieressä on tilaa. Mä oon aina ihaillut, kuinka helposti lähestyttävä, muita kunnioittava ja kiltti sä oot. Ja silti älyttömän vahva. Sä oot ennen kaikkea sydämeltäsi viisas. Sun lähellä on helppo ollut kasvaa. Sä näet ihmisissä aina ensisijaisesti hyvää, mutta et siedä lainkaan epäoikeudenmukaisuutta. Sä arvostat yrittämistä, mutta oot aina ymmärtänyt, että aina ei pysty. Mä oonkin saanut kasvaa omien voimieni mukaan, mun omien unelmien suuntaan, mutta kuitenkin kauhean turvallisessa ympäristössä. Mä kirjoitin yläasteella aineen, kuinka sä oot kuin peruskallio, järkähtämätön hädänkin hetkellä. Sut mä oon oppinut, että kaikki järjestyy. Mä kirjoitin siihen samaan aineeseen, että parasta mun isässäni on, että voin yrittää ihan mitä vaan. Sillä epäonnistumisen hetkellä hän on putoavalle turvaverkko. Niin, sinulle mä oon aina ollut yhtä arvokas, eikä saavutukset ja epäonnistumiset ole sitä mitenkään määritellyt. Silloin oppii jotenkin rauhassa katsomaan maailmaa mahdollisuutena, kun ei tarvitse pelätä. Kiitos iskä. Kiitos siitä, että mun maailma on täynnä mahdollisuuksia. Hyvää syntymäpäivää. Sä oot tosi rakas.